And action. Joo, me ollaan täällä Caron Beachillä ja ensimmäinen keikka takana. Äärettömän lepposa päivä, vapaa päivä. Nautiskellaan täällä Joel ja Mr. Putoshahmon kanssa, Riipisen kanssa. Ja, Vatsa on täynnä ja en tiedä. Tää vetää kyllä niin hiljaiseksi, tää on niin rauhallista ja ihanaa. Mitäs sie? No ei, oli mahtavaa. Eilen oli ensimmäinen keikka tosiaan ja huomaa kyllä, että ollaan täällä Thaimaassa, missä vähän erilainen ilmasto. Keikan jälkeen mä join 3 litraa vettä, mitä ei oikeesti niinku Suomessa on tullut vielä vastaan, koska täällä on tajuttoman kuuma. Ihan sama vaikka sä oot tuolla baarissa, missä on ilmastointi, niin ei saa ota mitään. Mutta oli siisti. Täysillä vedettiin ja kyllä jengi dikkas. Vasta ensimmäinen päivä ja 11 vielä. Hyvä tulee.